Nyt kun siivoaja on käynyt, niin katsotaanpa tämä oma kämppä. Kämppä noin suurin piirtein, että mitä se on. Taulu-TV, joka ei aluksi toiminut, mutta myöhemmin montööri kävi sen korjaamassa. Jopa. Ja siinä on nämä sängyt. Näissä kyllä nukkuisi 4 henkiä ihan reippaasti. Pariisilaishenkistä on tämä systeemi. En tiedä, onko tämä ollut ihan viisasta, mutta tämä nyt on ollut heidän ratkaisunsa tietenkin. Tässä on tämä kylpyhuone sitten. Tämmöisiä, no hanat kyllä, ne ei olisi tarvinnut olla pariisilaista tyyliä. Tämmöinen kuhunimapunkka tässä on. Enpäs ole vielä käynyt ja on viimeinen päivä. Suihku. Tämä on kyllä tämä suihkuhanaratkaisu, niin on se kyllä kohtuullisen erikoinen, mutta on se toiminut ihme ja kun. Vessan pytty, pidesuihkua ei ole missään. Ja tuo pytty on istutettu niin alas, että se on vanhoille ihmisille tosi vaikea tapaus. Tuossa on ovi, joka johtaa johonkin, mutta en ole tohtinut kokeilla. Että tämmönen oli tämä tapaus sitten.